Tui jo. On jo aamu. Sori. Haluan vielä herätä. Äiti sanoi, että me voitais mennä vaikka ulos. Aivan sama. Hei. Oikeesti. Ei se raahaus nyt auta. Tää on parempi keino. Okei, nyt mä otan tän pois. Ja muistat, että nyt kun olemme puistossa, et kiusaa ketään. Et edes minua. Hei! Hei, mitä sinulle kuuluu? Aivan mainiosti. Entä sinulle? Aivan mainiosti myös. Miten työsi oot menneet? Aivan mainiosti nekin. Vai että kaikki on aivan mainiosti? No, jutellaan kuitenkin. Mä saan kiusata, jos mä haluan. Mentäisikö juomaan kahvia? Se kuulostaa todella mukavalta. Niinpä. Ilman muuta sitten mennään. Odottakaa minua. Niin ja myös minua. Haluatteko te leikkiä munkaan? Varmaan? Niin, varmaan. Leikitään vaikka ekana sellaista, että leivotaan pääpullia. Ai, onko ne sellaisia ympylöitä? Jee, kiva! Joo, ne on sellaisia ihan niinku pään muotoisia. Teidän pään. Saaks mä tehdä ne jutut? Joo. No, okei. Oota. Mä en tiedä missä yksi juttu on, mutta voinhan mä sen tehdä ilman sitä. Joo. Se on todella kaunis. Mutta en tiedä, tuleeko niistä ihan hyviä pääkokuja. Älä tee minulle mitään. Mä menen, minä haluan leikkiä. Pitää varmaan pestä kädet, ne ovat ihan vedessä. Auttakaa. Missä on Hana? Tai edes Puro? Saanko paperia? Niin annatko nyt sitä paperia? Oi, voit kyllä kääntyä ihan oikein päin. Tässä on sulla sitä paperia. Oi, kiitos kauheasti. Hän taitaa olla vähän ujo. Niinpä. Ihan sama, se kaikki ei lähde. Mutta ei kukaan katso niin tarkkaan. Tarvitsen lisää jotain. Mutta nyt on syömisaika. Ja minun tarvitsee muuttaa itseni. Yllättävä vuoroputos. Vai? Ai niin joo, te ette kuule mitään.
Voin tehdä itselleni mitä vaan, koska en kuole, mutta te kuolette helposti. Vaikka en näekään. Voin koskea. Vaikka ette kuulekaan minua. Ettekä pääse pois. Koskaan. Voidaanko mennä kotiin? Sä oot jutellut niin kauan. Tietenkin voidaan. Muista, et koskaan enää juttele niin kauan. Tietenkin muistan. No niin. Hei hei. No, oliko sulla kivaa? No, oli tosi kivaa. Saatko sä uusia ystäviä? Joo, sain. Oli kiva. Nähdäänkö niiden kanssa sitten vaikka joku päivä? En mä tiedä oikein. Haluuks mä enää nähdä niitä? No, minkä takia? Yksi kerta riitti jo. No, ehkä on parasta, että päätät itse. Mä päätin tietenkin, että ei.